Tervetuloa Keiteleen kuntosalille ja nyt olisi tarkoitus käydä läpi tämmöinen 10 liikkeen kiertoharjoittelu, minkä sitten voitte toteuttaa sitten myös omatoimisesti. Ja minä teen tämän nyt 20 toistolla, mutta voitte tehdä myös itse 15 tai 10 toistolla ja vähän muutatte painoja, että tärkeää vähän saada reeniin vaihtelua. Laite numero 1 on polvinivelen koukistus. Tässä pääsee takareidet hommiin. Tästä säädetään ensinnäkin tämä jalkojen paikka, vähän riippuu nyt henkilön pituudesta, miten nämä säädöt laitetaan. Jos on lyhyt henkilö, niin varsinkin tämä penkki pitää laittaa eteen ja jopa tämmöisen voi laittaa tänne selän taakse, jos ei meinaa ylettää tuohon saada jalkoja. Sen jälkeen mennään istuu, laitetaan jalat tuonne ja sitten kun säädetään painoja, niin pitää olla jalat irti näistä pehmukkeista, mutta ei onnistu. Sopiva määrä painoja. Tähän voi laittaa tämmöisen tuen, että pysyy paikallaan. Ja sitten tapahtuu koukistus ja tullaan hallitusti takaisin. Hyvä työvaihe, hyvä negatiivinen vaihe. Tältä voi katsoa vähän painopakan liikettä, ettei hirveä kolina käy. Näin.